Vale. Hei! Olla! Sinä olla varma suomimie. Joo, kyllä. Millä Manolo El Pao? Sinun ystävä. Kaikkonen. Suomi poika. Doktor Kaikkonen. Kukko Kananen niitylle ajoo 30 pakkasta. Se on aika raaka ilma jo semmonen kyllä itse asiassa, että siinä melkein jäätyy jo pissakin kaari. Si, comprendo. Sinä osta minulta kikkari. Katso ilmaiseksi. 1 pilu, 2 pilu, 3 pilu. Sen jo riittää siellä, kuule pyöri. Kuantako se maksaa tämmönen kiikari? Sinkko sulle! Sinkko! Ei. Tres? No. Minulla lapsi köyhä olla. Anna sinkko minulle. Köyhä lapsi sinulle? Anna sinkko. Ykä koo kissa kävelee tikapuita pitkin taivassa. Tres? Tres. No anna tres mulle sitten olla kiikari. Katso sinne nyt sitä pimaluas. Siellä olla kuule. Heippa kuule holat vaan ja adiokset. Adios amigos. See you later, alligator.